Tänään ollaankin oikein jännän äärellä, kun päästään haastattelemaan yli 1 700 000 tilaan YouTube-kanavan Hydraulic Press Channelin takana olevia ihmisiä. Pidemmittä puhetta, let's roll! No, minkälainen prosessi tuollaisen niin kuin yhden videon tekeminen yleensä on? Se on yllättävän pitkä prosessi. No, se riippuu aika paljon videosta, että joku on semmosia vaan, että keksit, että nyt kuvataan joku tämmönen juttu, ja sit vaan niinku ei sillä lailla, niinku mietitään siinä samalla, kun tehdään sitä, jos joku niinku vaikka jos tehdään semmonen video, että mä vaikka rakennan jonkun laitteen, niin ei siinä ole hirveesti sillä lailla suunniteltavaa, että miten se kuvataan tai tehdään. Mut sitten nyt vaikka joku esim. Huomenna me tehtiin semmonen maitopurkin kokoinen semmonen erikoissytyspala, missä on semmoista termiittiä sisällä, ja sit siinä on kaikkia kemikaaleja ja paljon energiaa kaikkea, niin sitten me ollaan nyt miettinyt aika paljon, että ja kuvattu jo etukäteen, niin huomenna kuvataan. Että yleensä on sillä, että aluksi keksitään joku idea ja sitten mietitään, että onko se mahdollista tehdä. Ja sitten sen jälkeen mietitään, että onko se keksitty vaikka, että sekoitetaan näitä ja näitä jauheita tai murskataan tuolla, että mietitään, onko se turvallista ja tutkitaan kaikki tuoteselosteet ja turvasysteemit ja suunnitellaan se ja sitten tehdään käsikirjoitus ja hankitaan kaikki tavarat ja sitten kuvataan ja editoidaan ja sitten onkin menee hirveästi aikaa, kun se video on valmis, että se niin kuin optimoidaan sitä alustaa varten, että on ne kaikki otsikot ja pikkukuvat ja kuvaukset ja minkälaisia riskejä noita videoita tehtäessä esiintyy ja miten niitä ehkäistään tuolle ennalta? No, tässä on kyllä oikeastaan melkein kaikki mahdolliset riskit, kun tehdään niin erilaisia videoita. Että aluksi se, just kun on se videoidea vähän käsikirjoitusta auki, niin sitten mietitään, että mitkä siinä on ne riskit. Et yleensä on aika ilmeiset. Että vaikka lentää jotain päälle. Tai niin, tai sitten käytetään jotain kemikaalia tai tai että joku asia on tosi kuuma, että siihen ei voi koskea. Niin, yleensä siinä on yksi selkeä niin kuin päävaara. Että esimerkiksi noissa prässäysvideoissa se päävaara on näin lentävät asiat sitten. Yleensä on niissäkin joskus voi olla joku semmoinen just joku kemiallinen vaara, mutta tunnistetaan ne vaarat ja ihan niin kuin työelämässä, kun tunnistetaan ne vaarat ja sitten koetaan minimoida niitä ja sitten tehdään vielä riskianalyysi loppuun, että onko se nyt niin kuin tarpeeksi minimoitu ne vaarat. Ja sitten ehkä tässä on työelämään semmoinen ero, että meillä on yleensä, jos jää joku semmoinen niin kuin pieni riski, vaikka että voit saada pienen palovamman tai joku tämmöinen, niin ehkä me tässä siedetään vähän enemmän niitä. Että tavallaan jos sä saat jonkun pienen palovamman, niin se et yleensä tarkoittaa, että voisi tulla aika paljon katseluita. Ei me ole kyllä tullut yhtään mitään tosia pieniäkin, mutta sillä me siedetään ehkä pieniä riskejä vähän enemmän. Niin. Mutta sitten noiden niin just kemikaalien ja tuommoisten kanssa ollaan tosi tarkkoina, kun me tehdään tätä kuitenkin joka viikko niin vuosia putkeen, että sä vois sitten niin altistua millekään yhtään sen enempää kuin missään muissakaan töissä. Joo. Onko teillä minkälaiset niin kuin turvajärjestelyt ja varusteet noita niin kuin vaikka murskausvideoita tehdessä? No, murskausvideossa on aina suojalasit. Ihan aina. Ja että siinä just tehdään semmoinen vähän sellainen riskianalyysi, että just jos on jotain tosi heikkoa ja kevyttä, niin se analyysi on se, että, se niin kuin, että sieltä ei lennä mitään painavaa kovalla nopeudella, että just se riittää, kun se on suojalasit. Mutta sitten jos on jotain vähänkään, mikä niin kuin on joko painavampaa tai sitten semmoista tiedettä, että tarvitaan paljon energiaa, että sieltä voi lentää jotain kovaa, niin sitten meillä on 30 milliä vahva polykarbonaattisuoja siinä. Ja siltikin aina suojalasit ja niin yleensä myös kuulosuojat. Joo, kuulosuojat oikeastaan aina, kun kone käy, niin koska vaikka se ei mitään lennä, niin se saattaa sillä ihmeellisesti poksahdella. Tai vaikka just esimerkiksi murskataan paperia, niin tottahan sitä lentää sieltä, mutta jos sä oot niin kuin muutaman metrin päässä, niin se on niin kevyttä, että se energia sillä lailla kuoleentuu. Mutta ne äänet on tosi kovia, että kuulosuojat pitää olla aina päässä. Joo. Ja sitten tietenkin joskus tehdään sellainen riskianalyysi, vaikka että joku saattaa syttyä tuleen, että ei voida tehdä sisätiloista. Meillä on sitten erikseen sellainen pienempi pressi, mikä voidaan pistää sen keskelle peltoa ja päästä jostain 100 metrin päästä narulla.
Itse salamilla murskattiin ilotulitteita silloin Pukesin kanssa. Niin. Haluatteko kertoa vähän, minkälainen progi se sitten oli? No ei, siinä mä sain puhelun Tukesilta ja musta keltä. Ja sit mä aluksi sain Tukesin suotteet, voi helvetti, ne on katsoin, että me ei pidä, että tää loppuu tähän jos jotenkin nyt mystisesti, mutta ei ne sitten tarjottu tätä ilotulitushommaa. Ja mä olisin jo miettinyt, että mä teen sen sitten vaan joku pari päivää ennen uutta vuotta jossain pellolla ihan omin päin. Mutta se meni ihan näppärästi ja se oli kiva, että saatiin ne pommit Tukesin puolesta, myös kuitenkin ollut aika kalliita. Kyllä, ja meillä oli hyvä paikka siihen, kun niin oli siellä varuskunta-alueella. Joo. Silloin oli vaan tosi, tosi kylmä niin päivä. Ihan sieltä mereltä puhalsi tuuli ja se oli kyllä todella, todella järkyttävän kylmä. Että... Onko tota jompikumpi teistä niin kuin erityisesti tämmöinen turvallisuus vastaava tavallaan vai hoidatteko ihan yhteisesti kaiken? No mä oon ehkä enemmän, koska... Ne on kuitenkin tuommoiset kaikki, että aina mietit, mikä voi, mistä voi lentää jotain tai minkälainen turvaetäisyys pitää olla, kun vaikka räjäytetään jotain tai tämmöistä, niin on aika paljon semmoista laskemista. Ja... Et mä oon sitten siinä mielessä, että mä yleensä huolehdin ne mukaan ja huolehdin ne paikalle ne kaikki. Niin. Ja sitten me ollaan me molemmat niin kuin ennäs sillai opiskeltu tuommoista turvallisuustekniikkaa, että esimerkiksi Anni on pyöräilyn ohjaaja, niin siinäkin on niin kuin, siihen koulutukseen sieltä niin kuin riskianalyysin tekemistä. Ja mä oon opiskellut pari kurssia koneturvallisuutta ja työturvallisuutta yliopistolla, niin ihan niitä samoja menetelmiä käytetään kuin sielläkin. Joo. Onko sitten ollut mitään semmoisia todellisia vaaratilanteita ikinä? Ei oikeastaan, että semmoisia pieniä esimerkiksi joku... Tai semmosia niinku semmosia on ollut pari kappaletta, että niinku, että siinä oli vähän niinku yksi lenkki liian vähän siinä turvallisuushommassa. Sä älysit, että siinä oli niinku enää yhdestä asiasta kiinni, että olisi voinut sattua jotain. Et sillai vaikka, että vaikka joku reagoi jotenkin kovempaa kuin olisi todettanut. Että ne turvajärjestelyt oli siellä, mutta ne ei ollut tarpeeksi isot suhteessa siihen hommaan, mutta ei kuitenkaan sattunut mitään. Joo, ei kyllä sattunut mitään. No. Onko koskaan sitten pelottanut ihan todenteolla, että nyt muuten sattuu jotain vai? No kyllä joissain videoissa. No tuolla prässillä aika usein, kun siinä on se, että siellä on niin älyttömät määrät energiaa. Ja sitten vaikka sä oot niinku tarkkaan miettinyt, että se on niinku, just että se... Sieltä ei todellakaan tuu mitään ulos. Se 30 milliä sitä polykarbonaattia on ihan ääliömäärä, että siihen pysähtyy niin kuin aseenkin luodit. Että niin kuin mitään tuu ulos, mutta sitten kun se on siinä kuitenkin, se on tosi jännittävä. Että aika usein kyllä jännittää, kun joo, tehdä. Kyllä se jännittää, mutta sillä lailla niin kuin just, että ehkä se on vähän sama asia kuin jos sä katsot tämän kauhuleffaa, niin sekin jännittää, vaikka se on turvallista, että ehkä siinä on joku semmoinen. No, turvallisuushommat on vissi ollut teille ihan eka videosta asti jo aika tärkeitä, että ei ole missään vaiheessa tapahtunut semmoista heräämistä, että hetkinen tässä voi sattuakin jotain. No niin kyllä se niin kuin tiedostettiin heti alusta asti sillä lailla, että ajateltiin, että pitää niin kuin valita ne tavarat sillä lailla, että kun meillä ei ollut siellä, se on tosi vanha kone, että siinä ei ollut niin kuin ihan asiallista suojausta vielä silloin. Tai niin kuin tähän työtehtävään asiallista, että onhan siihen niinku, jos sitä laakereita painat sillä irti, niin ei se nyt tämmösiä tarvii. Päätettiin, että murskataan kaikkea, mikä ei räjähdä. Ja sitten muun muassa toi... Sitten mä koitin keksiä niitä, mikä ei räjähdä, ja sitten mä päätin, että jääkiekko ei räjähdä. Mut sit se kuitenkin, ja sitten mitenkään niinku tosi kovaa lentänyt, ja isoja paljon, hirveä pamaus kuulu. Niin sit niinku ajattelin, että nyt on... Niin, että nyt me tarvitaan se suoja niin siihen eteen, että... Joo, no nyt vähän tämmönen klassinen, että älkää tehkö näitä kotona, niin tuommoista prässiä nyt ei varmaan hirveän monella ole autotallissa, mutta onko teille tullut ikinä niin kuin tietoa, että jotain niin kuin teidän inspiroimana olisi joku jotain vähän vastaavan tyyppistä innostunut tekemään sitä itse? No siis sanotaanko, että me ollaan kuultu monenlaisia tarinoita, mutta esimerkiksi jotkut koulupojat oli saanut tamperelaisessa koulussa kotiin opettajalta lapun, koska ne oli siellä puukäsityö tunnilla on laittanut höyläpenkin väliin lyijykyniä ja sitten ne oli jossain welcome to the hydraulic press channel ja sitten ne oli murskannut sen kynän. Tällaista kaikkea pientä. Ja kyllä mä veikkaan niillä puristimillakin ihmiset pelleilee nyt enemmän kuin ennen. Niin, koska ne niitä on, hoksaa sen. Ja niitä on kuitenkin aika paljon. Ja sitten kyllä mä aika usein, että esimerkiksi
Nyt tuota huomista videoa varten sekoiteltiin termiittiä. Niin sekin on sillä lailla, että en rupeeksi ihmiset tilaa jotain alumiiniauhoja netistä. Mutta siinäkin kyllä niin kuin aina, että jos tehdään jotain tuommoista, mitä mä niin kuin ajattelin, että ihmiset saattaa matkia. Niin me just kyllä, esimerkiksi tuossa sanottiin, että tämä alumiiniauho on myrkyllistä, sitä hengittää, että tällaiset kaasunaamarit ja tollaan, että aika vähän niitä varmaan. Kuitenkin tolleen tavallaan koette, että olette tietyllä tapaa jotain roolimalleja tai esimerkkejä ihmisille, jotka katsoo tätä videota sitten. No kyllä mun mielestä tavallaan just ollaan se, että ei viitti näyttää mitään sellaisia esimerkiksi jotain juttuja, missä ei olla suojalasit päällä. Joo, se on kyllä tosi tarkka, että jos joskus niinku erehdyt tekee jonkun homman, missä niinku pitäisi olla suojalasit tai niinku sillain, että vaikka niinku et sillä, että se ei ole mitenkään vaarallinen, mutta kuitenkin ehkä periaatteessa olisi parempi. Niin sitten se kuvataan uudelleen sillä, että on suojalla. Sitten se, niinku, just se viesti tulee. Niin, ja sitten, me halutaan kuitenkin näyttää siltä, että me tiedetään, mitä me ollaan tekemässä. Ja sitten tommosia, että jos tehdään jotain semmoista, mikä on niinku mahdollisesti tosi vaarallista, niin just kerrotaan se, että tässä on näin ja näin vaarat ja että ei kannata tehdä. Ja sitten ei yleensä niinku, ei tehdä semmosia videoita, että niissä on selkeät ohjeet, että tilaat tuolta ton ja sitten tällä eten. Että ei tehdä mitään sellaisia ohjevideoita, että ihmiset voi kokeilla kotonakin. Että yritetään aina jättää niinku, että esimerkiksi kun sekoitettiin termiittiä, niin mä vaan sanoin, että nämä on niinku myrkyllisiä, että suojautukaa ja älkää tehdä keittiössä. Ja sitten ei niinku kerrottu just, että me ollaan tilattu nämä täältä ja täältä nämä jauhot. Onko tullut katsojilta palautetta turvallisuuteen liittyen, jos on, niin minkälaista? No siis toi on hauska ihan perusjuttu. Murskataan me mitä tahansa vähän vanhempaa tavaraa, vaikka joskus lentokoneen musta laatikko ja mitähän näitä muita, niin aina ihmiset on huolissaan, että siellä on asbestia. Joo, vaikka mä vielä niinku, koska se on hirveä ongelma, jos ottaisit jotain, missä on asbestia. Että sä niinku haluan levittää sitä tuonne pajalle, että sehän tutkitaan hirveän tarkkaan. Et just näissä kyseisissä, että nämä on sitten mallia ja vuotta, että näissä ei ole asbestia. Mutta se on aina ihmisten huoli. Sitä keksitään kyllä ihan kaikesta. Mutta me kyllä tutkitaan ne aina tosi tarkkaan. Ja sitten mitäs muita olisi? Ja sitten ehkä tuossa on semmoinen vähän, että kuitenkin vaikka meillä on niin kuin kaikki aina se suojalasihomma on tosi tärkeä. Tuommoista niin kuin näyttää ammattimaisesti, niin silti me yritetään kuitenkin vähän sillä aina kuvata se, että se olisi mahdollisimman vaarallisen näköistä. Että se olisi tavallaan houkuttelevaa katsoa sitten. Niin, että sitten siinä on just se, että vaikka se on niin kuin mietitty, niin sitten just ihmisillä aika usein tulee sellainen kuva, että meitä ei niin kuin nappaa yhtään, miten me ollaan turvassa. Että se, jos se on tavallaan niin kuin, niin sitten myös tavallaan sillä lailla veikkaan, että se ehkäisee sitä, että ihmiset ei koeta sitä kotona, se näyttää kuitenkin vaarallisilta. No joo, onko teillä, osaatteko tai haluatteko sanoa jotain, että minkälaista hommaa on lähitulevaisuudessa nyt tässä tulossa? No toi on ehkä mielenkiintoisen, me tehdään TTYn avaruustekniikan kerhon kanssa sellaista hybridirakettimoottoria. Okay. Et siinäkin on aika paljon hommaa tämän turvallisuuden kanssa, kun meillä on tavoitteena laittaa se jokin potkukelkkaan tai vastaavaankin talvella. Ja siinä on kuitenkin 1000 newtonia työntövoimaa ja paljon kuumia asioita kovan paineen alla. Niin siinä on just, että se ei räjähdä ja sit, että se on niinku hallittavissa se moottori. Ja esimerkiksi todettiin, että jos kuski tippuu jostain syystä, niin silloin siinä on paljon enemmän työntövoimaa, kun se laite painaa. Että sit se saattaa lähteä lentoon ja se kiihtyvyys olisi ilman kuskia joku 4G, että jos se palaa 12 sekuntia, niin siinä olisi voinut käydä vaikka mitä. Niin se tehtiin sitten semmoinen kuolleen miehen kytki, että jos sitä tippuu, niin sitten sammuu. Kysymyslista loppuun siinä, olisiko ollut jotain omaa juttua vielä sanottavana, mitä tulee mieleen? Ehkä ylipäätään sitten, jos tekee jotain, niin kuin, että aika paljon näkee netissä videoita, joku tekee kun tyhmän jutun. Että jos sä teet kerran joku tyhmän jutun vähän niin kuin ei turvallista, sä saatat selvitä siitä. Tuurilla menee hyvin. Mutta sitten jos sä teet työksessä tai harrastat jotain vaarallista, niin jos sä teet sitä ihan viimeisen päälle, niin ennen pitkään se kyllä napsahtaa, että kannattaa pitää mielessä. No. Siellä ei turvallisuudesta tingitä, vaan kaikki hoidetaan ihan viimeisen päälle. Älyttömän iso kiitos Hydraulic Press Channelille ja totta kai sulle, joka katsoit tämän meidän videon.
palataan jälleen ensi viikolla uuden videon merkeissä. Siihen asti, moi moi!